Ajattelin, että tässä esityksessä voisi käydä 5 sellaista yleistä kysymystä monikielisyydestä ja yritän niihin sitten vastata. Ihan ensimmäinen kysymys on se, että olenko minä monikielinen? Koska monen ensireaktio monikielisyydestä puhuttaessa on se, että eihän tämä minua oikeastaan kosketa. Mutta kuitenkin meillä kaikilla on käytössämme monenlaisia kielellisiä resursseja, eli kieliä, joita me pystytään käyttämään. On äidinkieli, koulussa opitut kielet, sitten sellaisia kieliä, joita ymmärtää vähän esimerkiksi muiden osaamiensa kielten pohjalta ja niin edelleen. Lisäksi me osataan äidinkielestämme esimerkiksi kirjoitettua yleiskieltä ja yleispuhekieltä, mahdollisesti eri murteita ja niin edelleen. Näitä kutsutaan kielen eri rekistereiksi. Mutta nyt se, että ketä pidetään monikielisenä, se on ihan määrittelykysymys. Jonkun sellaisen hövelin määritelmän mukaan ihan kaikki, jotka osaa edes muutaman sanan jotain kieltä, muuta kieltä kuin äidinkieltään, niin ne on monikielisiä. Ja joku toinen taas määrittelee monikielisyyden paljon tiukemmin, jopa niinkin tiukasti, että vain ne ovat monikielisiä, joilla on monta äidinkieltä. Mutta mikään näistä määritelmästä ei ole oikea eikä väärä. No entäs lapset sitten? Joskus kuulee epäiltävän, että lapsille voisi olla jopa haitallista, jos heille puhutaan monta kieltä. Mutta asia on oikeastaan ihan päinvastoin. Tutkimusten mukaan eri kielten oppimisesta lapsuudessa on hyötyä lapsen aivotoiminnalle. Monikieliseksi voi kasvaa eri tavoin, esimerkiksi niin, että kotona puhutaan yhtä kieltä ja päiväkodissa toista. Taikka niin, että erikieliset vanhemmat puhuvat kotona molemmat omaa äidinkieltä. Joskus sitten muunkieliset tai vähemmistökieliset vanhemmat pohtii sitä, että pitäisikö lapselle puhua vaikkapa suomea kotona, kun asutaan Suomessa, että lapsi oppisi mahdollisimman hyvin sen suomen. Mutta siinä kuitenkin, jos näin päädytään tekemään, niin on se riski, että lapsi menettää sen arvokkaan mahdollisuuden kasvaa monikieliseksi. Ja sen lisäksi saattaa pahimmillaan käydä niin, että se omaan kulttuuriin oleva side niin heikkenee toisessa polvessa. Ja suomen puhuminen voi johtaa siihenkin, että vaikka sukulaisten kanssa ei enää ole yhteistä kieltä. Eli tällaisia asioita vähemmistökielten puhujat joutuu sitten miettimään, kun saavat lapsia. Siitä ei kannata huolehtia, etteikö lapset oppisi suomea, sillä pienet lapset kyllä oppivat sen yhteiskunnan valtakielen. Eli Suomessa yleensä suomen, joillain alueella sitten vaikkapa ruotsin. Sen oppii helposti, vaikka sitä ei olisi kotona puhuttu. Mutta kotikielen omaksumiseen tarvitaan lisätukea, sillä sitä ei välttämättä kuule muualla kuin kotona. Ja sen takia olisi hyvä, että esimerkiksi koulussa ja päiväkodissa tuettaisiin lasten kotikielen käyttöä mahdollisimman monipuolisesti. Nyt jos eri vähemmistökielet saadaan näkyville kouluihin ja muualle yhteiskuntaan, niin niiden arvostus myöskin kasvaa. Ja se puolestaan tukee lasten monikulttuuristen identiteettien kehittymistä ja antaa heille sellaisen tunteen, että he kelpaavat tähän yhteiskuntaan juuri sellaisina kuin ovat. No mennään kolmanteen kysymykseen ja siihen pelkoon, että mitä sitten, jos kielet meneekin sekaisin? Ennen vanhaan aika yleisestikin pelättiin sellaista puolikielisyyttä, eli sitä, ettei lapsi ehkä oppisi mitään kieltä kunnolla, jos hänelle puhutaan monta eri kieltä. Mutta eivät eri kielet sulje toisiaan mitenkään pois, vaan kyllä ihminen voi oppia vaikka kuinka monta kieltä. Ja se, että jos lapsi tai aikuinen käyttää puheessaan sekaisin eri kieliä, niin ei se ole merkki puolikielisyydestä, vaan se on merkki rikkaasta kielitaidosta ja rohkeudesta käyttää osaamiaan kieliä. Tutkijat kutsuvat eri kielten käyttöä samassa keskustelussa tai tekstissä kohdinvaihdoksi. On aivan luonnollista, että monikielinen ihminen sanoo jonkun sanan sillä kielellä, millä se sattuu ensimmäiseksi tulemaan mieleen. Miksi ei voisi sanoa? Ja kielellä tehdään lisäksi paljon muutakin kuin kommunikoidaan. Ja kielellisillä valinnoillaan ihminen ilmaisee kuuluvuutta johonkin ryhmään. Esimerkiksi silloin, kun me puhutaan omaa murrettamme, niin muut ihmiset voi joko tiedostaen tai tiedostamattaan ajatella meidän kuuluvan juuri sen murrealueen asukkaisiin, joka sitten on puolestaan joko samaa porukkaa kuin se kuulija itse tai eri porukkaa.
Ja tällaista samankaltaista kielellistä identiteettityötä voidaan tehdä sitten vaikkapa käyttämällä jollakin tietylle ammattiryhmälle tai harrasteryhmälle kuuluvia sanoja. Ja vieraskielisten sanojen käyttö taas, se saattaa olla joko puhujan tämmöinen tietoinen tai tiedostamaton tapa ilmaista kansainvälisyyttä. Mutta sitten joissain puhujayhteisöissä se koodinvaihto taas saattaa olla ihan vakiintunutkin puhetapa. No neljäs kysymys on, että mitä hyötyä ja haittaa on englannin kielen käytöstä? Englantia paljon nykyään käytetään Suomessakin ja se kielten sekoittaminen puheessa tai kirjoituksessa, eli koodinvaihto, mistä äskenkin puhuttiin, ei se vaaranna pienten kielten, niin kuin vaikka Suomen elinvoimaa, sillä tavalla kuin joskus pelätään. Eli ei suomen kieli heikkene tai katoa, vaikka suomen puhujat käyttäisivät välillä englanninkielisiä sanoja puheessa. Itse asiassa valtaosa suomen kielen sanoista on aikoinaan lainattu muista kielistä jossain vaiheessa kielen kehitystä. On indo-eurooppalaista kantakielestä tulleita lainoja, kantabaltista, kantagermaanista, ruotsista, venäjästä ja niin edelleen. Ja nykyaikana sitten usein niitä englannista tulevia lainasanoja. Mutta suomen kielen elinvoimaa voi heikentää se, jos ihan kokonaisilla elämän aloilla vaihdetaan kieltä. Esimerkiksi jos jonkin alan tutkimusta lakataan tekemästä suomeksi, niin silloin sen kyseisen alan suomenkielinen sanastokaan ei kehity ja ihmisten kyky puhua siitä asiasta suomeksi saattaa heiketä. Tällaiset isot kielet, niin kuin englanti, ne avaa paljon mahdollisuuksia kansainväliseen kanssakäymiseen ja englannin avulla voi vaikkapa markkinoida omaa osaamistaan yli maiden rajojen. Ja toisaalta sitten varjopuoli on se, että englannin käytön lisääntyminen saattaa asettaa heikompaan asemaan niitä, tai ne ihmiset, jotka eivät osaa englantia kovin hyvin. On syytä muistaa, että esimerkiksi suuri osa Suomessa asuvista maahanmuuttajista ole opiskellut englantia kotimaassaan, vaan he saattavat osata suomea paljon paremmin kuin englantia. Ja Suomessa pärjätäkseen he saattavat joutua sitten opiskelemaan 2 tai 3 kokonaan uutta kieltä. Mutta sitten toisaalta taas monen englantia osaavan maahanmuuttajan työllistymistä voi tukea se, jos yhteiskunnassa suhtaudutaan myötämielisesti englannin käyttöön. Ja näinhän on käynytkin esimerkiksi palvelualoilla, varsinkin pääkaupunkiseudulla viime vuosina. No viimeinen kysymys koskee monikielisyyttä Suomessa, että onko se Suomessa ihan uusi ilmiö. Näin monesti ajatellaan. Todellisuudessa Suomen alueella on aina puhuttu monia kieliä. Saamelaiskielet on meidän maan alkuperäiskieliä ja myöhemmin tänne on muuttanut kantasuomea puhuvaa väestöä, joiden puheesta Suomen murteet ovat kehittyneet. Täällä on asunut myös muun muassa balttilaisten ja kantagermaanisten kielten puhujia. Ja ruotsia Suomessa on puhuttu vuosisatoja, samoin kuin esimerkiksi venäjää ja romanikieltä. 1800-luvulla Suomeen muutti esimerkiksi jidisiä puhuneita juutalaisia sekä tataareja, joiden kieli on turkin sukulaiskieli. Tatarit oli Suomen ensimmäisiä muslimeita. Nykyään juutalaiset tataarit on sulautunut kielellisesti kantaväestöön, mutta pystyneet kuitenkin säilyttämään omaa kulttuuriaan. Nyt tämä tällainen ajatus kansallisesta yhtenäiskulttuurista ja 1- tai 2-kielisestä Suomesta, niin se on oikeastaan aika uusi. Se liittyy 1800-luvun lopun kansallisromantiikan aikakauteen ja Suomen itsenäistymisen alkuaikaan. Ja nythän sitten 1900-luvun loppulle tultaessa, niin Suomessa puhuttujen kielten määrä kasvoi reilusti ja maahanmuuttajat tuli näkyvämmäksi osaksi katukuvaa esimerkiksi pääkaupunkiseudulla. Alettiin yhä enemmän puhua monikulttuurisesta Suomesta. Suomessa on kuitenkin yhä alueita, jotka ovat melko yksikielisiä. Jotkut tai monet tutkijat ovat ilmaisseet huoltansa siitä, että kaikkia Suomessa puhuttuja kieliä ei arvosteta yhtä paljon. Kun meillä kouluissa on perinteisesti opetettu suomea, ruotsia, saksaa ja englantia ja ranskaa ja venäjää, niin näiden kielten osaamista arvostetaan enemmän kuin esimerkiksi niitä kieliä, joita uudet maahanmuuttajat puhuvat. Ja jotkut esimerkiksi 5:kin kieltä sujuvasti puhuvat maahanmuuttajat saattaa Suomessa tulla kohdelluiksi ihan kielitaidottomina, jos yksikään heidän osaamistaan kielistä ei satu olemaan sellainen, jota suomalaiset yleensä osaavat. Mutta
nämä meidän monikieliset maahanmuuttajat on kuitenkin maassamme valtava resurssi, jota meidän kannattaisi yhteiskuntana oppia arvostamaan ja hyödyntämään. Tässä vielä kiitokset ja vinkkejä tällaisista tutkimushankkeista, joita tällä hetkellä tai viime vuosina on ollut Suomessa tekeillä liittyen näihin kysymyksiin. Kannattaa vierailla näillä kotisivuilla.